Laitaas kunnon aplodit vielä bändille. Hieno homma. Ja tästä pojat saa vähän tämmöstä sponsorointimeininkiä. Mä hieman korotan tätä mikkiä. Mun nimi on Jyrite Hammeria. Kukas nyt sieltä? Ole hyvä. Tässä on Varpu, terveisiä Hammerin opastuksesta. Tunti oli erittäin mielenkiintoinen. Mä olin tähän asti tehnyt kaikki liikkeet aivan väärin. No et sä nyt väärin oo tehnyt. Siinä on eri tyylejä. Kuitenkin. Mutta nyt jopa tuntui kaikki liikkeet. Ja todella hyvä opettaja. Paneutuu asiaan. Ei jätä mitään kesken. Mahtava persoona. Ihana ihminen. Ja erittäin tyytyväinen olen tähän opetustuntiin. Terveisiä kaikille. Tollain. Kuulin kahdelta, että tämmönen mahdollisuus on päästä tukeen ja tuoda vähän pientä jotain bändikamaa, missä auttaa Tammer-piano ja Uwe Siigle vähän myöhemmin vaatteissa. Ja oli hieno keikka ja mä toivon, että tää säilyy näin ja mä haluan auttaa nuoria. Siinä on se koko homma nyt, mikä tässä on. Tää voi selittää enemmän, mä oon vähän sokissa. Miltei, kiitos. Joo, hän oli Hammeri, tässä tuli kertoa hänen jutuista. Muutama paita sekä kommandopipo, mikä mulla on näissä mainoksissa. Uwe Siigle tarjoaa ja muut, jotka näissä on tässä flyerissa. Nyt kannattaa tulla tähän lavan eteen. No niin, nyt on yritystä. Siinä on se ensimmäinen kommandopipo, menkää vähän kauemmas, että mä heitän mikä tuuletin propellia irti tosta noin. Siinä on, noniin. Hän. Haluatteko nähdä spakaadi? En mä pääse. Mutta niin. Täältä löytyy vielä yksi pipo.